Morjesta kaikille, se on Korreli tässä ja tervetuloa seuraamaan uutta Dead by Daylight-aiheista videota. Eli tällä kertaa jatketaan myös 2v8, mutta tarkoituksena on pelata pelkkää nursea nämä pelit. Ihan sen takia vain, koska mä en normaalisti yksi vastaan neljässä pelaa nursea, ja mä ajattelin tehdä tästä nyt sitten videoita, niin saatte nähdä mun uskomattoman hyvät, tai tosi paskat, nurusetaidot. Eli mulla on tässä nyt, kun mä tätä videota kuvaan, niin vasta vähän yli 1700 blinkki-atakkia, blinkki-hyökkäystä. Mä en tiedä, laskiko se osumat vai se, että sä blinkkaat. Ei, kyllä se laskee varmaan pelkät osumat. Mä veikkaisin, en mä ihan varma, mutta kuitenkin aika vähän, ja osa on tullut varmasti tässä 2v8-eventin aikana, tai pelimuodon aikana. Joten ajattelin sitten kuvata videon tästä nurusen pelaamisesta, koska en tule todennäköisesti, niin kuin sanoin, että yksi vastaa nelosessa ihan lähiaikoina kuvaamaan ainakaan video nurusesta. Mutta katsotaan, millaisia näistä tulee. Varmasti vähän huonompia, mitä normaalisti, koska mä en kuvaa videota. Yleensä menee aina sillä, että jos mä kuvaan videota, niin pelaaminen menee huonommin, koska mä keskityn puhumiseen. Mitä sä suutut mulle? Joo, mulla on menossa koko ajan. Älä nyt suutu. Mitä vittua? Juu, tuhotaan ne. Bro! Mihin sä meet? Keskityn niin paljon puhumiseen, että mä häviin. Hävitä. Mihin se meni? Ai, siinä oli kanto! Siinä oli puu, en mä huoman. Mitä vittu? Ja blinkkasin vaan siis sen takia, että saan enemmän pisteitä ihan vaan. Se on ainoa syy. Okei, sä saat, se on ihan vaan. Ei täällä ollut kuin yksi vaan. No, kohta se selviää, kun potkaistaan generaattori. Mä näin täällä ihan varmasti kyllä kaksi, mutta... miksi et sä laittanut sitä tonne häkkiin? Tai sä laittais sen nyt? Laittu, hyvä. Mä en tiedä, yrittikö saada kiinni vai haluskos, että mä laitaisin? Mä en oo varma. Oho! Ai sillä oli... Onks tää sprint bursti vai oliks mä vaan noin huono? En oo varma. Mä en oo ihan varma enää. Miten se meni? Kadotin se. Oli ihan hyvä pelin, pakko sanoa. Oli yllättävän hyvä. Sillä on joku sprint burst kanssa. No joo, ne osaa pelata vähän sen. No mä oon pakko sen takia geneä, koska... Tää selkeesti osaa pelata vähän. Koska se regressaa kuitenkin normaalia nopeampaa, niin kannattaa tehdä se. Se niinku meni, se meni tonne. Tää saat ottaa se mun puolesta. Toivottavasti se ottaa se. Voittaa ei välttämättä aina tule, mutta... aina voi tehdä parhaansa. Ja joku lähti DC:llä. Se on varmaan meni liian nopeasti koukkuun tai häkkiin, niin se lähti DC:llä. Okei, sä helat siellä. Se joku kaveri. Tää on se sprint bursti kaveri aikaisemmin. Joo. Kuulet sä ihan oikeesti mainottaa ton. Mainottaa totta kai tän kaveri, koska... Oh my god! Valtaava nurse! Minun todellakaan blinkkaa saatana tossa kohtaa. Tai kierry. Meni aikaa enemmän. Mä oon vähän sanonut, että mä käytän molempia blinkkejä, vaikka ei pitäis Oho, sivuaksi mun. Se ensimmäinen olisi parempi traveelaamiseen, koska sä saat siitä koska tulee pidempi blinkki. Tää oli huono minuut. Mä hätäilin aivan liikaa. Tää luulee varmaan, että toi toimii joka kerta muhun. Ei varmasti toimi. En mä nyt sentään niin huono ole, vaikka mulla ei montaa peliä olekaan. Mä nyt jotain sentään osaan nurusesta. Ei. No tää eka matsi vaikuttaa hyvältä, vaikka me voitettaisiin, on tosi hauskaa ollut ainakin. Okei. Oi, se toinen blinkki jäi liian lyhyeksi. Tunnaa mut.
Oho! Yrittikö se jotain laatikkotemppua, koska se koski tuohon laatikkoon äsken? Joo, sä yritit sellaista. Tiedetään. Sä oot tällainen kaveri. Sä oot joku... Yrität olla joku ounaaja. Paitsi että sä menit toiseen häkkiin, että se on varmaan kauhean kova ounaaja. No joo. Tänne kattoo noitakin erää, että tässä on joku ollut. Me ollaan aika tasaisesti näin, me saatu noita häkkejä. Kaikki kenet on täällä, niin pitäis mennä vähän niinku tänne puolustamaan. Oh my... Ai, se juoksi itse siihen. Mut se yritti niinku väistää sen, mut sitten se niinku juoksi meikäläistä päin. Mä en oikein tajunnut päin täysin. Ei. No, tässä on vähän pidemmät noi lunget, niin osu sen takia. Se oli hyvä pelaus. Mäkin palletin rikoon ihan vaan sen takia, koska... What? Mä olis tiennyt, että sä oot siellä kaapissa, jos et sä olis mennyt sinne, tai en mä tiedä mitä sä kato. En mä jaksa rikkoa sitä säkin palettiin sitten. Ei tässä oo aikaa semmoisia. Tuskin toi Huntress, joka tarvitsee tota rikkiä sitä pallettia. Okei, tässä on ollut joku. Näkyykö? Okei, ei oo. Ahaa, täällä on joku. Juu, käytä se sun sprint bursti nyt sitten sinne, joo. Mä olisin saanut tosta osumaan. Siis mä olisin saanut tosta niin ilmaisen osumaan, jos mä olisin vaan lyönyt sitä. Otetaan vähän challengea, lähdetään tän perään. Tää enää lähdetään sinne challengea enää. Ikkunasta sisään vai? Eikö se ikkuna toisella puolella tässä on muu? Toi ei osunut, okei. No pelasin se huonosti, kuulee. Ei! Mä olin liian aikaisin! Kui vittu! Mä olin liian aikaisin! My bad. Hyvä heitto, kaveri. Mä olin liian aikaisin. Mä oon varmaan kaksi vai kolme kertaa lyönyt tollain survia, kun se on valtanut mua päin. Mä oon lyönyt tai kräpäännyt sen, mutta se meni päin vittua. Sitten mä mukasin ihan itse on täysin, kun en odottanut. En ole paljon enää jäljellä tällä ketään kyllä, että... Mihin sä juokset? Hakee häkistä jotain vai? Varmaan. Ei tässä muuta vaihtoehtoja oikein. Ah, fuck. Mä en nähnyt niitä tarkkaa sijaintia, mä vaan löin sen takia, kun mä ajattelin, että jos mä olisin voinut osua siihen. Joo, kyllä. Mä voisitko sä ainakin tätäkin eräätty? Tällaisen saatan sprint-paskani. No se ei vissiin katsonut yhtään minnekään. Mut hei, sä juokset suoraan geneelle. Sprintin turvin, niin... Kyllä sä vähän ansaitsit. Sä kirjasit sitä suoraan sanottuna. No, kyllä mä ajattelin, ettei täällä mainissa ketään ole, mutta menin silti kattoo muutama. Täällä on jäljellä... Toistaiseksi... 4. Meillä on hyvä paine. Toi on pelannut hyvin tää Huntress. Me ymmärretään toisiamme. No jos mä olisikään ihan vain pisteenä takia tuhoamassa tämän pallet. Ihan muutella. Onneksi toi botti on kuollut, niin se ei ainakaan me generaattoreita rohkeasti koskettelema niin sanotusti. Kuollaanko tekee generaattori vai? Jep. Kyllä, siellä teki. Oli jo vähän... Oho! Se heitti sitä. Mä olin aika varma, että se ei nyt osu paikalle. Funny guy. Funny guy, se kuoli. Tai se luovutti vaan. Ei vaan, kyllä se lähti karkuun ihan varmasti, se pelasi kunnolla, mutta... En sen varmaan odottanut, että mä tulen sinne. Tossa kohtaa, kun otat Nuruselta meinaan osumaan, ne. Pahinta, mitä sä voit tehdä, on se, että sä hyppäät alas. Menet vittu ihan saatanasti distanteen. Se olisi paljon parempi juosta sinne mainiin. Sisällä. Toisaalta hyvä, niin kun se vastaus, että ihan sama, missä meet, mutta... Teit sä tiputtaudut alas tolleen, niin ei, se on kyllä semmonen death sentence. Näin kyllä varmaan nyt...
generaattoreilla. Näkikö se jonkun? Aika tuolla on ollut joku. Oh no. Ai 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 ai. Mä pelasin huonosti. Mä löin ohi. Toisaalta se merkitystä. Annoin hänelle nyt sitten ton. Hatsit tulee ihan perkele hyvä juttu. Päästään sulkemaan niitä, tai sitten ei. Täällä on yksi. Vasemmalla oikealla. Oikealla. Ja yksi on jossain. Ah, se sulki sen, okei. Okay. Eli täytyy mennä oville ihan saatanan nopeasti. Se saatana, se iso siellä. Mä en ainakaan päästä ilmaiseksi ulos. Ah, se löysi sen. Pääsi just sen naamalla. Se oli hauska. Se oli hauska. Se meni oikeastaan yllättäen hyvin. Siinä oli kaveri, ketä selkeästi osasi pelata. Pelata tota noin. Se oli oikeasti tota. Voisi tässä kohtaa melkein sanoa, että en parempaa niinku ensimmäistä peliä olisi voinut toivoa ja parempaa tota pelikaveria. Sillä niinku taitojen puolesta, että ja Huntressi vielä kaiken lisäksi, niin hemmetin hyvä. Tai no, vere-elekki. Hemmetin hyvä. Siinä oli omat hyvät hetket itsellä ja sitten oli omat huonot hetket, mutta niitä sattuu. Katsojat ovat ne, ketkä tuomitsevat. Niisk! Ei vaan. En höpötä tässä mitään enempää. Nämä on tämmöisiä pelejä. Nämä on tämmöisiä pelejä, mitä mä pelaan vaan, mutta en mä ole mitään kauhean kummoisia selityksiä tässä sepittelemään, että mennään sitten seuraavaan peliin tai matsiin. No niin, seuraavan matsin aika. Meillä on Huntressi taas kaverina ja me ollaan samassa kentässä yllätyksellisesti. No, en mä tiedä kummassa mä mieluummin haluaisin pelata, tässä vai Krotuspenissä, mutta kummastakaan ei oikein tykkää sille. Krotuspeni mainio ihan karse. Onks sulla Sprint Burst? Mä en oikeesti nyt näe kunnolla. Ei se, ei mennyt sen kiveen läpi. Tää on se, mikä mua vituttaa ne isoissa asioissa, kun mä en osaa tota hahmottaa, että kuinka kauan mun pitää tota nappulaa pohjassa. Tommosissa isojen esteiden kanssa. Mä luulen, että tota ne on tuolla jossain tota kauempana tekeen keneen. Nyt potkin tota silti. Jep, arvasin. Mitään ei ollut oikeastaan tehtävissä enää tossa kohdalla. Ei just kohdille. Mikä juttu? Oho! Toskin mä pidin pohjassa hyvin vähän aikaa. Mä lensin noin saatanan tota pitkälle. Mä en ensimmäisen blinkin jälkeen tajunnut oikein missä mä olin, niin se oli vähän. Oi. Se pelastui aika hyvin. Toi osas silloin vähän pelijäädöllä. Se yritti oikeesti väistää jopa. Sen sijaan, että se vaan niinku. Joo, en mä sua päästä. Ai, mä mukasin toi itse. Osto elää, satana runkkari. T-pussi nyt mulle. Ei se syö sun mua päin. Eikö juoksipas? Kyllä se yritti vähän pelata. Se ehti valtaamaata. Interesting. Miks sä T-pussittelit mulle tai mitä ikinä se teki? Mä oon tehnyt mitään pahaa taas. Pitääks tunneloida tommoset saatana? Okei, okay, se kääntyi ja mä vedin vittu ohi sen takia. Mä en kyllä yhdellä blinkillä halua tehdä yhtään. Tai toi yksi bugittaa. Oi vittu, täällä on tänne bugisankari. Ihan vitun hauskaa. Missä se on? Aha, mä luulen, että se kääntyy taas, mutta ei se kääntynyt. Mihin se meni? Mitä se niinku on? Häh? Onko se tuolla? Ei, liian.
Liian vähän pini pohjasnappula. Vähän ärsyttävää, kun täällä on tää yksi ketä nyt mukaan. Yksi pelaaja vähemmän noilla sillä. Ei oo niin reilu. Oh well. Mä mokailin tossa kyllä sen verran äsken, että tasoitin tätä peliä, että enemmän mitä olis saanut. Eikä! Ootko tosissas? Toi oli niin lähellä. Toi oli niin lähellä, se olisi voinut osua siihen. Mitä sä niinku teet? Ei, mä en osannut hahmottaa mihin se meni piiloon, mutta tää loopi on niin vitun outo. Ja muutenkin mua ärsyttää toi, että tuo survi huutaa. Siis se on helvetin hieno asia, mutta se niinku hämmentää välillä itse. Ja toi yksi oli tuossa piilossa, mä kyllä näin sen. Mä jätin tarkoituksella sen huomiotta. Mä halusin tän, ketä oli imurelissa. Vaikka se oli tyhmää tehdä sille. Oho, kenet valmistuu kyllä. Vaikka tää yksi bugittaa, lagaa. Tää nyt tekee mitä tekee. Jep jep. Etpäs aio tehdä. Hei, tää on se. Mihin se meni? Vittu kun mä taaskaan hahmon. Ai se niinku. Joo, kyllä. Mä kuseltin sitä näkyksi. Tää on niin vaikea hahmottaa tosta välillä. Mitä sä oot? Maltti on valttia, sanotaan. Tää nyt ei oo niin vahvasti mennyt. Tää matsi siis sitä tarkoitan. Tässä varmaan pelata yhdessä vähän enemmän ton. Aina ymmärrä tätä. No niin, tehkää joku se generaattori. Kommittaajat vai? Ah, se lähti karkuun johon. Mitä vittua? Mihin se ehti lähteen tossa välissä, saatana? Kun sprint firsti. Ei edes tullut tohon kenellä. What the fuck? Tai mennyt. Tosi outoa. Näinkö mä tuli jonkun? Näin näkyjeni. Tai omieni. Jos se ei näkynyt, jos sen aura ei näkynyt, niin se voi olla kovin niin kuin, lähellä tota generaattoria. Ah, näitä on 4 täällä ainakin, vai monta täällä nyt onko? Niin ihmeen siinä kaikki muut meni. Onks ne ihan vittu kaikilla joku sprintti? Mä auttaa tota, ainakin yritän. Mä en nyt vaan taju, missä helvetissä tää on tää suuri. Ah, tossa on. Lurje. Tossa oli joku. Niin vittuun se meni. Oho, se osu. Mitä vittua? Oli vähän hassu. Tää Lauri on yllättäen hyvin pelannut sillä, että se on pelannut tosi arvaamattomasti, että hän on osannut aina lyödä sitä. Missä nyt vittu meni? Juoksee jotain saatanan kartan reunaa, vittu jumalauta. Ei taas se kene. Potkaista nyt tätä. Mä tykkään, että siitä kuuluu sen kenen teko ääni, vaikka se survi ei vittu ollut siinä enää. Kyllä, onko? Aa, tässä oli tänne vitun seinä tai este, voi jumalauta. Mä olin ihan varma, että siinä ei ole mitään. Kiva. Eikö tää on se generaattori vai? Mä en muista kumpi on kumpi. Oihan Lauri. Haluan sä tulla seissiin mun kanssa. Ai nyt lagaa. Eikö hä? What? Oliko se survi tässä blokkaamasta generaattori vai mikä toi lagi oli äsken? Mä en nyt ymmärrä. Mihin mä jäin jumiin? Ei mulla tullu lagia aika mitään. Aa, se on toi kaveri. Toihan selittää kaiken. Se selittää kaiken. Ai niin, kun mä unohdin, että toi on se kaveri, ketä ei voi lyödä. Okei. Okay. Missä se on? Ah, tossa.
Ja tuun kuulostaa ihan vitun oudolta. Ihan vitun. Kai nää ymmärrät, että sä et voi estää sitä. Toi on se joku vitun... Toi on se vitun joku kaveri varma. Onneksi ei pysty estää sitä. No! Au, vai sprint bursti vai? Ihan varmasti vai miten? Ei, se oli liian lyhyt. Se oli se toinen blink. No niin voi. Niin se meni. No, on tosta varmaan jotain hyötyä olla, se varmaan häiritsee killeriä, en mä tiedä paha sana. Satana! Tällä ei oo sprinttiä, mä oon ihmeissäni. Tai sitten mä oon vaan huono, mä oon tietysti siitäkin jo. Ai, se juoksi itse tohon. Mä vedin liian pitkäksi ton blink. Enkä edes yrittänyt korjata sitä. Luin sun mieles, saatana. Ei, toi oli vitun nätti. Ihan vitun nätti. Hiliini voisin sanoa. Ja tähän on koskettu. Vai onks tähän koskettu? Votkaiseks mä tätä? Mä en oo varma. No. Ei se mitään. Tossa oli joku. Hihihi, kiusataan vähän surveja. Moi moi! Saat juosta pidemmän matkaa, jos joku oli tulossa hakemaan. Niitä on jäljellä... 5. Ai, sprintti oli sillä. Tää on se kaveri, ketä mä jahtasin alussa. Tää tykkää vissiin olla chasessa. Anna se niitä blinkkejä lisää mulle. Satana. Joku lähti diskolla. Oli hyvä blink. Se oli hyvä blink. Oliks toi se... Toi... Onkohan toi se... Onks toi nyt se bukittava kaveri vai oliks toi se ei bukittava? Mä en oo varma. Mä en oo varma kuoliks se bukittava kaveri on. Tää meni yllättävän hyvin siltä tää matsi. Toi harmittavaa, että yksi meni tohon bukiin, mutta... Sillä nyt ei voi mitään. Miten tää mahtaa pelata tätä kaveri? Mä menen tänne. Ihan varmuuden vuoksi. Pisellä palletilla kääntymässä. What? Ei. Cashmarkit näkyy ihan varmasti. Tää on tossa. Jaa, tää oli se kaveri, ketä bugittaa. Niin tää tota... Tää tota noin lähti DC:llä. Okei, no. Niin tulee varmaan ihan vitun kivaa, kun me joudutaan ottaa kiinni ne, ketkä tota... Ei oo sitä tota... Ei oo bugissa. Toihan ei mun mielestä voi päästä häksistä edes pihaan. Mulla ei oo itsellekään nyt oo bugia kertaakaan, mutta toisaalta en mä pelaa surviakaan, niin... Aika harvoin toi kuitenkin tapahtuu mun käsittääkseni. Nyt varmaan, että tähän ei oo koskenut jo. Vai onks tää se mitä mä en vaan motkassu? No mä alan kohta rikkoa näitä palletteja, saatana. Ihan vaan koska pisteet kun... What the hell? Tästä ei pääse. Aha! Onks tää nyt joku survin mentävä aukko ja killeri ei pääse siitä? En ihmettelis vaikka olis. Mä vaan menen sitten kattelemaan jotka appeja hajaan kuluttua. Minä nyt haluaa paeta tästä matsista. Kävelee jossain kentän reunalla varmasti. Vituut kävelee, saatana. Ne teki generaattoria. Mitä? Miks mä tulin jonkun näin? Kaksikin. Mä en tiedä, onks toi toinen se... Onks toi toinen se... bukittanut hahmo ei vissiin ollut. Nyt hei, tää peli täytyy loppua. Se on peli semmonen paitsi, että... Mä oon hölmö ja mä en odottanut toisesta blinkkiä.
kohtaa seisoo. Oho, no kiersi väärältä puolelta, mutta osui joka tapauksessa. Mä en edes tiedä, miksi mä linkkasin kahta kertaa, mutta kaksi kertaa. Aha, kui vitu. Ai sun on valletti vielä, voi perkele. Ei, tuon kulmaan kiinni. Aha. What? Missä meni? Ei vittu, ihan oikeesti. Tää! Voi. Eläpäs nyt vittu lähde oikeesti yhtään mihinkä. Me mennään ainoastaan, vain ja ainoastaan häkkiin. Ja lopetetaan tää saatanan peli. Tää on tää pukittava botti tällä hetkellä. No! Ainakin tuolla on kolme hatchia, josta se voi mennä toi yksi, koska toi botti ei pääse sisään. Se on täällä. Häh? Tekikö se keneä oikeesti se kaveri? Näen mä. Aivan koska? Joo. No ihan sama, menkö sitten ulos, jos haluaa mennä, missä se nyt on. What? Let's see hatchia. Jos pääset ulos, niin... Jos saat hatchin, niin pääset ulos. Mutta en usko, että tuota tulee tapahtumaan. Nyt vaan hatchit kiinni ja ovi auki. Eli saadaan loppumaan. Täällä on yksi hatchi. Ei kun, no ei ovea tarvi avata, mutta siis... Eikä sitä voi avata itseasiassa muuten. Mä tarkoitin sitä, että endgame timeri alkaa. Olevas hauska matsi. Kiva, kun ei voi osua tommoseen häkkeribottiin. Hauska puki. No hauska, kun toi, edes toi botti ei voi tehdä mitään. Se oli kyllä hauska se, ketä yritti estää sen, että mä voin laittaa sitä häkkiä. Immortal Survivor! Pitäisikö me laittaa se corneri jonnekin tänne? Ah, se päästi sen pois. Tylsää. Mä oisin halunnut se ymmittää kulman. Häh? Voiko se kaataa pallenteja? What? Ota mä en tiedä. Hyppää kaappi. Varmaan voi. Vittu mikä peli! Nyt palletti. Vittu pisteet. Täällä on muuallakin jossain palletti, mä en vaan enää muista missä. Jääks se nyt niinku jumiin? Nyt se tilttas. Katsotaan. Juu okei. Okay. Juu okei. Okay. What the hell? Mihin se meni? Mä en osaa tota juttua, mä oon huono tossa. Joo. Se oli semmonen todella tylsä loppu, ei voi mitään. Mut hei, se oli matsi. Se oli ihan hyvä matsi overall. Mutta mä kyllä mokasin tossa ihan suotanasti, mutta kyllä me sitten saatiin sit jonkin näköinen peli. Ei ollut tota... Sanotaan näin, että pelkäsin pahimpaa, että sieltä tulee oikeesti semmonen tiimi, ketä osaa pelata ja... Tai siis sillä lailla, että niinku ne... Siellä on joku... SVF, jos on vaikka 6 tai 8 pelaajaa ja... Sitten ne tekee kenet vaan ja... Kommunikoi koko ajan siinä pelin aikana, niin se olisi ollut aika... Meidän tuho varmaan sitten, mutta... Ei mitään, mennään sitten viimeisen matsin pariin. Mm-hmm.
Jahas, se olisi sitten viimeisen matsin aika ja päästiin onneksi johonkin muuhun karttaan välillä. Pitkästä aikaa. Valitettavasti meillä on täällä yksi potti nytten pelissä sitten heti alusta alkaen. Ja tossa olisi cashmarkkeja, niin juoksee tonne. Mä en aio mennä tonne, koska survet luultavasti aloittaa jostain tuolta. Ja Huntressi on kaverina yllätyksellisesti taas. Se on ihan hieno asia kyllä. Tossa on se botti. Tiedä kiinnostaa, että mua... Toi oli ihan hieno osuma, vaikka vahingossa. Toi botti olisi hyvä kyllä saada pois, koska se on vähän semmonen... Se on vähän semmonen niinku... No, mä en tykkää pelata botteja vasta, sanotaan näin. Mä pelaan niin eri tavalla kuin ihminen, se on se suurin syy. Tuolla on toi kulmakenne, siellä saattaa joku tehdä jotain. Mä menen nyt katsomaan tänne silti, koska täällä on ne scratchmarkit alussa. Jep, täällä on joku. Sit se lähti niinku... mulla ei ole yksi blinkki, voi vittu. My bad. Se katsoo kyllä taaksensa, mutta... Se katsoo kyllä taaksensa, mutta ei se kyllä yritä mitään kummosia pelauksia tehdä. No, ehkä toi opetti sen juoksemaan meikäläistä päin tai jotain muuta. Oho, tää juoksi mua päin. Mä en tiedä, yrittikö jotain temppua. Mä en nyt näe, missä se menee jos. Pelas on aika hyvin. Tosi arvaamattomasti. Tuosta on toi saatanan kivi. Se hyödyntää totta kai sitä. Miksi se ei hyödyntäisi? Joo. Täällä on jotain hajua selkeästikin luuppaamisesta. Mutta vain vähän. Okei. Okay. Tää piilottelee. Onkohan tällä Spring Burst? Ai niin joo, olihan sillä. Tai. Mä oon varma, kai se näyttää siltä. En mennyt läpi siitä yllätyksellisesti. Ei mulla oo yksi blinkki taas. Kuulin narkun äänen. Vittu kun mulla on toi yks saatanan blinkki, vaan se lähti muuten pois tuolta. Mä jäin jumiin tohon kaappiin. Tossa oli survi äsken. No, voi vittu! Oh my fucking god. Täh? Onks tässäkin joku... Onks se verillä täkkö? Toi meni ihan vitu oruks. Se tajus pelata tolle. Siis teet saa puolilla vittu oikeesti generaattoria. Oot kyllä ansainnut saatana kuolla. Tää pelaa kyllä niin vitun oudosti tää Ada. Tää on vitun oudosti. Hyvä, että sä sait sen kiinni. Kaveri, huomasin. Mä en jaksa tota Adaa hetkiäkään enää saatana. Ei tietenkään tullut siihen luutille. Miksi olisi tullut? Se on kyllä hyvä heittää. Mä haluaks, et mä heitä sääntiin? Se varmaan heittää. Mä oikein ehdin tekemään mitään, kun... Mä joudun etsimään näitä surveja koko vitun ajan. Ne pelaa vielä. Sen pelaa. Ihme, että toi edes osu. Ei, se on minun. Perkele, minä osuin siihen ensin. Minä näin sen ensin, se on minun! Näpit eri! Täällä on kaksi kuollut ja mitä vittua täällä tapahtuu? Onks ne luovuttanut? Mä en oo seurannut. Tää tuolla kulmassa on nämä. Ja tehdään puolellakin ne joo. Ansaitsee kyllä kuollut. Se osuu siihen vielä, voi jumala. Vittu sä käytä sun blinkkiä. Nyt on meidän taistelu. Mä näkisin sen kaveri jossa. Niin mä sanoin, että se osaa pelata. Asi, että... Jäikö se tohon kiven taakse vaan, koska jäi? Voi jumalauta. Mä en näe kunnolla. Mun pitäis mennä tuonne vuoren päälle tavallaan. What? Siis se meni tonne. Ei jumalauta, tää on yleensä saatana. Venholtaja. Ansaitsis kyllä saada turpaa. Mä haluan löydä tuo toistakin.
Ai se jaa, se otti etäisyyttä. Se näytti kyllä ihan siltä, että... joo, tässä se on. Se näytti kyllä ihan oikeasti siltä, että se olisi mennyt kohdilla, mutta se juoksi ihan varmasti kauemmas tästä. Ihan varmasti. Tässä on ihan selkeästi ollut kokeneempia kavereita, mitä aikaisemmissa matsissa nää niinku... Nää ei oo vaan semmosia, että nää juoksee suoraan. Noisin edellisessä matsissa oli ihan ok pelaajaosa. Ja varmaan molemmissa ekas ja tokas oli kaikkia semmosia. Viisentä pelaajaa. Ai vittis! Jaa, se jäi sinne taakse. Mä suu ulos päästä. Vittu, onko siinä kiikkiä meitä tullaan taikassa? Kuole! Niinku botti tekee genejä kyllä rohkeasti. 4 jäljellä, koska botti muista taitaa kuolla vissiin. Jep. Tuolla tehtiin genejä yhdessä vaiheessa. Mä katsoin sen tilanteen. Tuolla mä en... Toisella puolellakin saattaa joku tehdä geneä. Jep, ahaa. Juoksi jonnekin. Juoksi ihan vitun kovaa. Miten se pääsi tonne ilman, että scratchmarkit tota... ei vittu niinku yletyt taas, ei vittu mitenkään. Onks tää ihan legit pelaaja? No häiritsee mennä oikeesti. No, sä kyllä sen osuit siihen ensin, mutta voin mä nyt sen heittää. Tuli vähän... Vähän se meni sitä potkassa. Tää oli kyllä vähän kehenomman puoleinen matsi ainakin omalta osaltani. Ihan selkeästi. Käytetään toi blinkki nyt, kun mä sitä takas tuu saamaan, jos en mä oon huntelisin lähellä. Tuolla ne oli vai? Mun pitäis muutenkin oikeesti lopettaa tuon kahden blinkin käyttäminen. Silloin kun mä otan survivoria kiinni. No. Ai ne oli tuolla toisella puolella. Se on tosi outo juttu. Mä helvettiä. Niin se meni. Tuolla juoksee saatana. Runkkari takaisin! Mä nyt menen tänne ja vaihdan suuntaa, koska mä toivon, että juoksee tänne kulmaan mieluummin kuin tänne. Mä se juoksi tänne nimenomaan. Ahaa, mä sain sen pelaamaan tolleen. Siksi mä noin tein. Kannattaa sitä kyllä juosta karkuun, kun kuolee. Tulepas helppimään, Huntress, kun tää on tää kaveri, joka lähtee karkuun koko ajan. Päs tänne katsomaan, missä se on. Mä mokasin toi ensimmäisen blinkin ihan pahemman kerran. Sä nyt ihan oikeesti. Siitä sulla saatana sulle vetun kivien takana istuja. Miten, missä se nyt istutaan, saatana, kun kuuluu ääni? What? Miten se pelastu? Mulla ei ollut toista blinkkiä valmiina, voi vittu. Tajusin sen äsken. Noin. Aivan sen kerran ainakin itse kiinni saatu. Menisi nyt kyllä vähän liian kauan aikaa, mutta... Ei voi mitään. Holdas V-tä vaan niin pahasti osa näistä, että... Ei mahan mitään. Olisikohan täällä hatch? Ei tietenkin. Thank you.
pääsi ulos siitä se yksi. Ovet ovat sellaisissa paikoissa, että periaatteessa sen ei pitäisi päästä ulos, jos se nyt seisit tuolla kahvalla. Paitsi, että tuossa on toi saatana hökkeli edessä. Se on tossa. Mitä sä haluat? What do you want? Mä en nyt tajua. Noin. Joo, mä en ollut varma, mitä se halusi sinne. Mä ajattelin, että päästääkö sen pihalle, mutta... Ei se sitten päästänyt. Et ymmärsin, mitä mä tarkoitin silloin, kun mä löin ilmaan, että... Kill her! Mut joo, se oli semmonen... Matsi. Kyllä toi viimeinen matsi oli kyllä tuskallisin ton padan takia. Se jäi sinne kivien taakse ja pelasi silleen järkevästi. Silleen tosi järkevästi. Tai siis se... Varsinkin se yksi kohta, kun se oli siellä kartan ihan reunalla kiven takana, niin mä olin ihan hämmennyt siitä. Että se pelasi silleen. Ja sit mä tietysti otin opikseni siitä, että se jää sinne kiven taakse mahdollisesti Jason aikana. Se teki kaksi kertaa sen. Tosin mitä muuta se tekisi, koska Nurseen vastaan tulleen kannattaa tehdä kiinni, jos ei muuta vaihtoehtoa. Rikkoa line of sight. Ei toiminut tällä kertaa minua vastaan, vaikka en olekaan mikään pro Nurse. Tuuria tässä tietysti vähän oli mukana myös. Mutta joo, mitä pitemmittä puheittaa, päätän videon tähän. Kiitos kun katsoitte, toivottavasti nautitte tästä erikoisesta, harvinaisesta Nurse gameplaystä. Ja tosiaan, mä tiedostan sen, että esimerkiksi edellisessä matsissa, kun mä sanoin siitä, ihmettelin sitä esimerkiksi, että kumpi niistä, oliko se nyt Jillejä vai? Mä en ole varma. Mä en ole Jillejä. Vissiin, en mä ole enää muuten varma. Niin, no kuitenkin. Mä en noita hahmoja, ressahahmoja tunne sillä lailla, mä en muista sen nimeä, mutta se punatakkinen tyty, niin ihmettelin sitä, että kumpi DC, mutta mä en tajunnut sitä, että kumpi toi niistä on, kuka DC, mä en tajunnut sitä, kun ja musta ne heti tajutas, että ei tietenkään se kaveri, ketä on pukissa, niin eihän se nyt sieltä pelistä voi lähteä ennen kuin se peli loppuu, kun se on pukissa. Se oli pakko olla se. Mutta joo. Ei siinä. Tämmösiä sattuu välillä ja aika paljonkin mulla sattuu. Mulla on paljon näissä videossa, jos mä alkaisin kiinnittää niin huomioon, jos mä katson jälkeenpäin videon, niin paljon olisi semmoisia asioita, mitä voisin sanoa toisen. Ja virheitä on varmasti paljon. Sanon virheitä. Virheellistä asiaa. Mutta joo. Tosiaan kiitos kun katsoitte. Nähdään kun muun videon parissa. Se on morjesta.